Hei! Tänään minulla ois try on haul video. Ja se on tosi hyvä video. Siitä tulee olemaan tosi hyvä video. Tykkään try on hauleista. Erittäin mielenkiintoista. Joten nauttikaa. Katsotaan mitä minä olen nostanut. Okei, tässäpä on minun ensimmäinen mekko. Ja se on tosi upea, tosi kaunis ja näytän tosi nätiltä tässä. Ja tuo on tosi söpö mekko. Kävin nostaa kirpikseltä. Maksu 6 €. Ja aivan todella söpö, hieno kesämekko. En tiedä. Onks varmaan jollain mummolla ollut se, mutta sopii helvetin hyvin minulle. Joo, tässäpä minä teen oman catwalkin, kuten näette. Ai että, tosi hienoa. No niin, tässäpä minun toinen mekko tälle videolle. Ja minäkin tykkään tästä mekosta tosi paljon, koska se on pinkki ja tunne oloni hyvin prinsessamaiseksi. Ja erittäin mukava mekko laittaa päälle. Ja se on erittäin mukava mekko. Ja erittäin mukava mekko. Ja joo, sopii minulle aika hyvin kanssakin. Ja tuo on tosi hieno mekko. Tässäpä minulla on viimeinen mekko tälle videolle. Ja tämä on tosi upea mekko. Ja tuo on niin upea. Siis kattokaa. Siis tuo sopii minun keholleni aika hyvin tuo mekko. Ja näytän varmaan parhaimmalle tässä mekossa, koska se on aivan fantastinen. Ja näytän jollekin supermallille. Joo, tää on tosi hieno mekko. Tosi kaunis, tosi nätti.